Joo, tässä taas. Mä olin aikeissa jo aiemmin tehdä tästä Husu Husseinin taksijutusta juttua, mutta sitä ei kuulunut mitään, kun siinä vaiheessa sanoi, että joutuu vähän rasistisen haukkumisen kohteeksi taksimatkalla, tiputti sen kyydistä, mutta sitten taksiliitosta tuli tietoa kai, että se ei ole jättänyt ketään mihinkään, ettei se häittiölle jätte ollut. Ja sitten oli täys hiljaisuus tässä vaiheessa. Ja nyt tänään sitten tuli vähän lisää tietoa tässä vaiheessa. Eli tämä taksitarina ei nyt ihan täysin pitänyt kai paikkansa. Ei ollut täysin totuudenmukainen. Eli tässä oli sinänsä, että oli kai tapahtunut hieman haukkumista, mutta hän ei jättänyt ketään niin kuin tässä vaiheessa kyydistä ja vei sen eteenpäin, vaikka oli väittänyt näin, että hän uhkasi rasistista asiakasta pois jättämisellä, mutta en jättänyt, olisi pitänyt jättää, se sanoi. Että hän oli vihainen ja halusi twiitillään herättää keskustelua taksikuskien kohtaamasta häirinnästä. Ja kertoo tehneensä rikosilmoituksen tästä kyseisestä asiakkaasta. No. Mulla oli myötätunto Husu Husseinia kohtaan. Niin kuin sanoin, hän joutuu varmasti kohtaamaan ihan helvetisti paskaa. Niin kuin oikeasti niin kuin rasistista huutelua ja niin poispäin. Tämä on varmaan, vaikka hän on julkinen hahmo, kuuluu politiikkaan ja niin poispäin. Mutta tässä vaiheessa tämä oli vähän huono kämmi suoraan sanottuna. Kaikki on vähän sitä mieltä. Voit puhua totuutta, mutta jos jätät jotain mainitsematta, siitä tulee hemmetin huono juttu. Ja tässä tapauksessa hän olisi kai pitänyt arvata se, että kaikki rupeaa katsomaan suurennuslasilla sen tekemisiä, mitä on tapahtunut. Ja niinhän siinä nyt kävi. Ja sitten tämä hiljaisuus ei todellakin pahentunut. No, ainakin nyt tunnusti, mitä nyt tässä tapahtui, mutta ei se nyt ihan parhaimmalla tavalla muotoilukaan sitä tässä vaiheessa. Eli, no, hän olisi voinut, niin kuin sanoin, keskustelua hän olisi halunnut nostaa tässä asiassa. Olisi sanonut, että tällainen rasistinen haukkuminen tapahtui. Tympäännytti hieman, en jättänyt, mennäisin jättää asiakasta, mutta en jättänyt. Vein perille ja nostan syytteen rasistisesta haukkumisesta ja niin poispäin. Okei, sillä on saanut aikaa puhetta ja syytteellä olisi ollut saanut seurauksia. Ja sitten homma olisi niin kuin osoittanut, että teit töis, vähän tympäsee tämä ja niin poispäin. Mutta tässä vaiheessa, kun niin kuin sanoit, että se jätti asiakkaan ja lähti pois, no sitä rupesi tulla, että eikö se ole heitteelle jätty, varsinkin jos se on juovuksissa tai muuta, tai me tiedetään, mitä siellä hemmettiin tapahtui. Ja taksista tuli tieto, että ei ollut jättänyt, ei ollut mitään, mitkä tiedot ei täsmää tässä vaiheessa. Eli näin me tiedän, valehteli jätti vaan mainitsematta jotain asiaa. Ja tässä vaiheessa, no, kumpikin ryhmä, tässä tapauksessa, no, jos katsotaan sitä SDP-vasemmistovihreitä ja muita, mutta ne suojaa kyllä sen, se kupla säilyy siellä. Ja samoin sitten, jos katsotaan sitä oikeistomaahanmuuttajavastaiset siinä, mitkä sanoo, no niin, katsokaa, se kupla säilyy. Mutta mitä sillä välillä olevat ihmiset? Nyt ne alkaa suhtautua entistä epäluulolla, mitä Husu Hussein tekee. Tämä ei todellakaan auta hänen asiaansa. Ja tässä vaiheessa, ja no, tässä tapauksessa SDPlle se alkaa muodostaa vähän ikävää taakkaa tässä vaiheessa, kun se edellinenkin juttu ei mennyt niin kuin, tässä tapauksessa Al-Taen juttu, ja mitä se sitten oli se kissan kidutusjuttu ja niin poispäin, sillä sen toisen tapauksessa. Eli tämä on, no, niin kuin jotkut sanoivat, että syöttö suoraan niin kuin perussuomalaisten ja maahanmuuttovastaisten tahojen lapaa suoraan sanottuna. Ja no, eihän sitä voi kieltää. Tässähän nyt kävi jossain määrin niin. Ja tämä nyt tässä sitten kysytään, että mitä sitten SDP ja muu vastaava tekee tässä vaiheessa, että mitä tässä nyt pitäisi tehdä. Eli tämä ei ole nyt ainakaan kovin paljon auttanut. Nyt tässä tämä useammat puhuu, että mitä tämä SDP-valtuustoryhmän puheenjohtaja Evelina Heinäluoma, että ole vähän äärimmäisen pettynyt, mutta annetaanko jonkinlainen rangaistus tai muuta. Tässä on kevyt nuhtelu ja muuta. No, niin kuin puhuin tuossa Al-Taen tapauksessa, ei ne vaaranna äänestysautomaattia ainakaan eduskunnassa. Eli tässä vaiheessa, no, mulle jää vähän, jos tästä juttua ei olisi tullut julkisuuteen tässä vaiheessa, no, niin mulla olisi tullut sellainen kuva, että no niin, nyt ne yrittää vaientaa koko jutun. Ehkä ne yrittikin, kun viikko on kulunut melkein. Että tässä vaiheessa huomaa, että no niin, se hiljaa pysyminen olisi entistä vaikeampi
Ja sitten jotkut olisi voinut tuoda sen oman näkemyksensä esiin ennen kuin me oltaisiin voitu sanoa. Tässä tapauksessa, tällaisissa tapauksissa pelätään, että niin, se, joka tuo sen oman totuuden ensin esiin, niin saa vahvimman mielikuvan. Muut joutuisi sitten selittelemään ja muuta vastaavaa. Ja yleensä niin kuin tässäkin mä odotin, että ajattelin, että odotetaan 48 tuntia, että homma selviää tarkemmin tässä vaiheessa. Mutta nyt katsotaan, että mitä tästä sitten seuraa. No, SDPn ja no, poliitikkojen, no, maahanmuuttajataustaiset, ne, jotka ajaa heidän asiaa enemmän, niin ei tämä ainakaan auta ketään tässä vaiheessa. Tämä nytten, no, tämä loi uuden sotku ja uuden tilanteen. En tiedä, miten Rinne pääministerinä aikoo tässä pari, ehkä hän pystyy etäännyttämään sen jutustaan, mutta se, että Hussein laitetaan nyt, liitetään SDP ja sitten tähän, että jätetään jälleen, että hän valehteli tai jätti jotain mainitsematta. Niin, no, se on jälleen se rapauttaa sitä suosiota niiden keskellä olevista ihmistä, jotka on niitä tavallisia, ei ole kummassakaan ääripäässä. Niin se heikentää niiden luottamusta poliitikkoihin ja nyt ne alkaa suhtautua epäluuloa Husseinin tapauksessa. Sehän oli, niin kuin sanoin, mulla on vähän myötätuntoa sitä kohtaa jossain määrin. Tässä jos se oikeasti joutuu rasistisen hyökkäyksen kohteesti, ei se nyt varmastikaan mukavaa ole. Eli, no, hän sai aikaa sotkun, ja no, en tiedä, miten se sitten pärjää, ehkä seuraavissa kuntavalleissa ja muita, aikokohan ehdokkaaksi mennä ja muita, mutta se jää nähtäväksi, miten käy. No, tässä kaikki. Jatkuu.